niin, tervetuloa Isan Finland-kanavalle taas. Tänään kerätään puuhaketta polttopuuta polttopuukorvikkeeksi. Ja ei tässä sen kummallisempaa. Tervetuloa seuraamaan meidän tämän päivän touhuja. And all friends, you are welcome again looking our day. Daytime's working. Today we are picking up some russet. Voit välillä vähän kävellä silleen varolla. Vaihtaa kulmaa. Huomenta. Good morning. Otetaan tässä. Some chopper tree this comes from to burn fireplace. Oni palam kayan mo palam angko kayan. Palang angko ya mia pat. Ja cameraman Alec ja bicycleman Patrick. Kävelee taas sen hien. Tällä. Kävelee tänne. Katso sille, että näkyy meidän kasvot kanssa väliin. Joo. Ja katso auto. Ikä laittaa sen putoon. Voitko vielä tuonne päin, ei tarvii daak koko ajan kuvata. Kävele tuonne päin, sillä ota aurinko. No niin, liitä seso siihen. Seso siihen. Hyvä. Ja sitten aletaan. Mä tarkoittaa ilmoitan. Elikkä se tarkoittaa, mutta mitä tarkoittaa se puhdaak? Se tarkoittaa jotain. Ole hiljaa. Nanti kalau kita kiamai ini, kiamai. On. Oh, kiamai Leo. Sano jotain. Ensimmäinen kuorma, first curry, full of some chopper tree. This very good for burn in oven. This gives up some very hot heat. Patrick, sinä tyttä pois siitä. Siksi minä irrotan peräkään. Hyppä pois. Mutta mun pitää tehdä tulipalo. Noni. Tehdään missä laittaa? Tähän näin. Ihan tähän näin. Aa. Niin tekee tämä ensin tyhjä, tämä tyhjä leu ja sitten ottaa uusi. Okei. Okay. Tästä on helppo sitten täyttää säkkiä. Yeah, hello.
กอกใส่ถุงไว้พี่น้องย่ามันเอาสิอันกอไฟเอาไปใส่สำหรับกอไฟหรือว่าสิกอไฟอยู่ในบ้านมันติดดีดีเป็นเชือกเพิ่มดีดีแต่ซุ้มมันมุนมุนมันก็จะไปใส่ต้นไม้เป็นปุ๋ยดีเยี่ยมเลยกอกใส่ถุงไว้ก็จะใส่จะคล้องชีวิตยิ่งกว่าละครอยู่ในฟินแลนด์ชีวิตพ่อเพียงมาจากพี่น้องกำลังอุ่นก็ดีจ้ะพี่น้องก็ทําไปเฮ็ดเกียบไปนี่เด็กน้อยโรงเรียนก็หยุดปิดเทอมแล้วเกียบอยู่บ้านจักน้อยสตรอเบอรี่มันก็ออกดอกก็สิได้เก็บสตรอเบอรี่เก็บอยู่เรียกเรียกหลายพี่น้องบ้านพัดบ้านสานเลนเอาสวนเลนตำนาตำลังเว้าเว้าเว้าเว้าสาฟิเลียนคุยกันเรียนละเป็นวันทำอะไรไปนู่นเรียนเรียนยอกกันในวิดีโอ